Mikkelin sanataidepaja on suunnattu alakoulun 3.–4. luokkalaisille kirjoittamisesta ja lukemisesta kiinnostuneille. Pajassa kirjoitetaan lyhyitä tekstejä, runoja, tarinoita, satuja, juttuja. Opetellaan henkilökuvausta, keksitään mielikuvitushahmoja ja nautitaan mielikuvituksen leikeistä. Tavoitteena on oppilaiden tekstien julkaiseminen netissä ja paikallisissa lehdissä. Pajassa keskitytään iloitsemaan sanoilla leikittelystä, tarinoinnista ja yhdessä tekemisestä. Kirjoitustaitoa ei vaadita eikä mitata, käsiala on jokaisen itsensä näköinen. Tikkua, kaunaa, tekstausta tai harakan varvasta, mikä vaan käy. Pajassa pääsee myös lukuvuoden aikana kirjoittamaan tietokoneella ja tekemään pienen kirjan. Pajan kesto on 1,5 tuntia ja se rakentuu lämmittelyleikkien, teemasisältöjen ja rauhoittavan lopetuksen varaan. Sanataidepaja järjestetään torstaisin kello 14.30–16 lähemmän koululla sekä kirjastossa lukukauden aikana kouluopetusviikkoina. Paja alkaa 24.9.2009 ja päättyy 6.5.2010. Pajaan otetaan maksimissaan 16 osallistujaa ilmoittautumisjärjestyksessä. Kurssin vetäjänä on sanataideohjaaja Noora Tähtinen. Kurssin hinta koko lukuvuodelta on 40 €. Kurssimaksu pitää sisällään opetuksen, materiaalit ja vakuutuksen. Sitovat ilmoittautumiset 18.9. mennessä Sari Järnille ja lisätietoja opetuksen sisällöstä Anne Leinonen tai Noora Tähtinen. Ja yhteystiedot löytyvät tästä.